Eli pitää vähän viime tippaan. Noin. Siitä vaan. Nyt mennään ihan rennosti. What makes someone reach beyond the boundaries of human experience to face the unknown? As children, we question the world around us. We learn, we accept, and gradually we lose our capacity for wonder. But some do not. The explorers, the seekers of truth. It is these pioneers who define the future of mankind. Jaa, sitten ihmetellään maisemia. The others, they're done. No amount of money's gonna get them through those mountains. The lost city's up there, somewhere. That's gonna be a hell of a climb. I'm not turning back. Ei tässä kukaan ole kääntymässäkään. You should stay here with them. No luuleks. Not a chance. Sitten lähdetään muistaakseni kiipeilemään, kiipeilemään, joo. Sitten. You're almost there. Wait till you see this view, Lara. Take my hand. Thanks. Look at that. Kommeeta on. It's amazing. Muistuttaa Matterhornia. Is a bad sign. Trail leads up the mountain. We'll have a good view of the valley beyond from the summit. All right. Let's take it easy here. Juu, juu, otetaan rauhallisesti. This wind is crazy. We just need to keep moving. Hey, even if we don't find anything up here, your dad would be proud. I know, but I have a good feeling about this. Noniin, sitten lähtee. You okay? Lost my footing. I'm fine. Toi nyt ei ole kauhean järkevä asento kävellä tuolla, että on kädet tuolla tavalla. Noniin. Ehtisimme. No nyt kattelin ohjeita, niin meinas käydä ohrasesti. Ei mun sinne pitänyt, mun oli... Olin ylös hyppäämässä. Olin ylös hyppäämässä. Olin, olin. Ollaanpa sitten vähän tarkempia. Se jo ihan alussa olla. No. Kerran jo kuoltukin. No niin, siis pääsit mennään. Varmaan nyt tulee hyppy tonne päin. Muistin vielä, että se oli 4. Ensimmäinen selvitetty. You're gonna give me a heart attack. Pysy putissa, okay? Joo. Yeah. Come on. Stay put. Ai, jatketaan matkaa. Ja taas on noi kädet tossa ympärillä. Looks like we gotta go through. Ja taas.
No nyt tähtiin tuuleen suojaa. I know this is a long shot, but that old tracker said he saw ruins up in these mountains. Well, I guess if I was going to hide a lost city, this might be the kind of godforsaken place I'd do it. Oh, kulje, kulje. I just hope Trinity hasn't beaten us to it. Storm's getting closer. Totta. We have a couple hours at most. Joo, toi ärsyttävä asento. We're almost to the top. Ai nyt mä vaihdan niin kuin eteen. Katsotaan sitten. Ei, nyt päästiin katsomaan. What do you think? Cutscene. We're close to the angel. I can feel it. Just this last stretch to the top. All right. Let's see what's up there. Ei, tää on nyt jo pikkainen maski päällä, katos minkki tossa noin, niin hei, ei nyt täytä ihan itseltään tässä näin. Päivää vaan, Jani. Okay. Looks like we climb from here. Keep your eyes open for falling ice. Right. You ready? Let's do it. Ja sitten kiitetään. Kuvankulma saisi olla vähän enemmän tänne ylöspäin kattoon noin. Sitten mä arvasin, että kohta tippuu jotain. En mä muista enää tätä kunnolla. Niin oli. Sitten näkee vaihdetaan kiipeilytyyliä. Ja katsotaan päästäänkö taas tippumaan. No sitten, uskotaan. Holy shit! I don't think I can make that jump. Pyhä kakkeli. I'll anchor a line for you at the top. All right, I'll give you some slack. Haluaisin katsoa näin ylös, mutta ei. Ai. No niin, nyt on komea kuva. Hyi, kun teki oikein vähän häijyä. No siellähän se pilkistelee. Jonah! We made it! I see the ruins! Oh god! Ai. I got you. Ikävä tinnitys nyt tuli korvaa. I'm gonna pull you back up. Oh, fuck. There. Over there. Quick. Swing me to the other side. Okay. Keinu, keinu. No ei sekään sit onnistunut. Laura! I can't hold you! The rope is slipping! No nyt se suostuu. Climb! Climb! No ketä luulette, että mä tässä teen? Kato maisemia vai? Ai herra. No niin, ja sitten vähän. Go back, Jonah! Get to shelter! No mihin sä sit meet? Ai. Ja te olisit ihan viime tipassa.
No niin, mihin mä nyt sit meen? Tää on hyvä, jos ei pelannu yhtään näin pelejä, niin tää on ihan kiva katsoa melkoisen hukasta. Noin. Mene, mene, mene! Mä pääsin! Joo. Tai taitaa tulla tutuksi nämä välit tässä näin. No niin. Ai tossa vilahti näköjään, ei oo. No niin, mene jo. Kato. Ei hitto mikään Super Mario tää on. Oi. Viimekin? Ei. Nyt mennään. Tää tarvitsee kyllä mua stiikaa kelkaa jo. Ei pätkä liukuri riitä. Noi. Kaksi viikkoa aikaisemmin. Mennään Lontoon sivukaduilla täällä näin. Kylläpä. It is the greatest cruelty of life that we're all too swiftly taken from it. We age, we decay, we die. But what do we leave behind? Bones? Dust? What of the soul? Does it endure beyond our earthly existence? I believe it does. A truth lies at the heart of many myths and stories. A truth not of science, but something more profound. The key to unlocking everlasting life. I may have found the next piece to the puzzle, but I'm not alone in this search. They're following me. Ei mitään muistikuvaa, että oliko tässä hankalia vai ei hankalia ne pulmat, mitä tässä oli. No on se nyt kissan karva. I must proceed carefully for the sake of my family. If anything were to ever happen to Lara or Anna, I could never forgive myself. Koska päästään pelaamaan. Niin, just. Totta. Joo, mä muistan, että tässä oli jossakin vaiheessa, nää alkoi tulla kiusaksi asti. Mut katsotaan, tästä on niin kauan aikaa, kun tää on pelannut, että... Vähän niinku uutta peliä pelas. Muisti palailee sitä mukaan vasta, kun etenee. The gutter press was attacking you again. Joo, katsotaan sitten. Mä yhtään muistan nyt pusleja. Were you followed? Followed? Of course not. What's going on? I think I found the tomb. Oh, you can't be serious. The myth of the prophet is real. Dad was right. Lara, your father was...
unwell? No. He was close to a great discovery, tangible evidence of the immortal soul. I loved Richard. I would have married him if he'd asked. But he was a broken man. I don't want to see you end up like him. But Anna, he was right. It was everyone else who was wrong. The tomb's in Syria. Syria? Oh God, Laura, no. This is madness. Get your life sorted. Go home to the manor. You know I can't go back there. But this obsession ruined your father. Lady Croft, ei nyt voi mennä perille, joo. I saw something. Mä luin jo, että God Infinity War on nyt hankittu. Explain. Now I understand. Ei ollut paha hintainen, että kyllä siihen hintaan nyt varmaan voi ostaa. It's all fairy tales. Nonsense. Sittenpähän sä pääset testaamaan. Don't go down this road. You know where it leads. It's the only thing that makes sense to me now. I'm going to find the Prophet's tomb, Anna. Ei se nyt pahaa ollut. 30 siitä. Far Cry 5 saisi vaan vähän tipahtaa vielä. Se on ostolistalla, mutta ei ihan vielä. Hey, we're heading into a war zone now. You better be sure about this. We're close. There should be an oasis in the canyon just ahead. You're wasting your time. There's nothing out here. Just keep driving, please. It's your money. Eiköhän siinä ole 31 peliä. Toivottavasti, joo. Something isn't right. Oh, that's just local militia. You told someone, didn't you? They paid better than you. You both! Damn, you're broke! Shit, they weren't supposed to shoot at us! Get us out of here! Shit, shit! No, no, no! Money? Perille päästiin. Joo, eiköhän ton nyt kestä. Vaikka olisi kuinka huono, niin se 6 euroa nyt menettiin. Noin. Ja taas, täällä on ihminen taipuun sehän viime tippaan aina mennyt. Noin. No turning back. It has to be here. Ai niin on näin. Järryttää. Tuli pipi päähän niin sanotusti. In Dad's research about this. It was said the Prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities. Legend speaks of an oasis where the Prophet was laid to rest. Siellähän on nyt nähtävissä jotain. Something's here. Could this really be it? No, sinne. Me ollaan useamman kertaa jo alessa ja hinta muuttunut. No niin, nyt on perunakellari tosissaan löydä. Can't quite
make out the translation. No, kieltämättä joo. En ihan tunnista. Joo. Prophet. This is it. Dad was right. No niin. Oh. Seems to be a map of some sort, but I can't quite read the words. It's some sort of marker. Byzantine script, but I can't quite make it out. Hetkinen, tuotahan me tultiin, joo. It's the Prophet, speaking with a foreign army. He convinced them to lay down their weapons. Aa, mutta en mäkään ole varmaan ikinä kaikkia kuvia kattonut, mitä täällä. These are the miracles of the Prophet of Constantinople, unjustly murdered by order of Trinity. He led his followers through the desert to the oasis. Tosta pääsee, mutta tota... Käydään nyt siellä ylhäällä ennen kuin tosta vedetään. No kun toi nyt olisi yksi kuva. They're after the tomb. I've got to find it before them. Muuten hyvä joo, mutta ei nyt antaa. Okay, he's shown here, performing healing miracles. Dad's notes mentioned this. Ai niin, mä muistan tätä kielijuttuakaan tässä näin. Oliko on täällä? Joo, tuolla ei ollut mitään, eli monoliitille takaisin. My Greek is still a little rusty, but... Joo, tolppa luetaan. It's pointing to something hidden nearby. I'll mark down the locations. Ooh. Nyt en tajunnutkaan, että sinne pitää mennä. Noi. Hello. Moi, Tupa. Nyt ruvetaan mätkimään. No, eikö? Jokos me mahdutaan tosta noin. Hyvin mahdus. Alkuilta on jo. Ei oo vielä ilta lähellä. If only Dad could have seen this. Ja, sitten taas lähdetään liikkeelle. Tässä ei oo varmaan. Täällä ei ole mitään nähtävää, jatketaan matkaa. Mä totakaan muistanut. Noin. Hihihihi, joo. No, mikä se sieltä? Kopun ääni kuuluu. Sitten on näitä, mä ihan näitä, kun sormet vähän tärrää, niin... No niin. Noin. Pitää olla skarppina, ettei turhaan ylimääräisiä kuolemia. Tonnekko se piti mennä, noin.
Noin. Hetki, pieni tekninen ongelma. Oi, ja. Äkkiä. The Order of Trinity pursued the Prophet and his people relentlessly until finally confronting them in their hidden oasis. Mä jään tuottaa tuohon skorpioni tuossa noin. A way through. Noni. Tässä löytyy. Nyt mun meni tässä jo alkuun. Mä hyppäsin, niin ohjaan osoitti ihan väärään suuntaan. Omasta mielestä oikeaan suuntaan, mutta väärään suuntaan meni. Tosi osa näistä kuolemista on oikeasti sen näköisiä, että ne kannattaa katsoa. No niin. Nyt tuli vetelät jo. Peliäkki. Kauhupeli peisoo ja skorppari. Niin. Mene menehtymään. Tekkään sua koko ajan eteenpäin. Noin. There was a battle here. Armed soldiers against religious pilgrims. The Order of Trinity. The Prophet. Slain by the Order of Trinity. My son, the Order of Trinity has received. En nyt jäädä kuulemaan mitä. Mitä sä sähä? Siinä on oikein kunnon keko. Hei. Joo. Ei oo tuolla mitään. They're blasting their way in. Dynamiittiarkeologia. No niin, kato jotenkin. En muistanut tätäkään, että täältä tiputti. Appa moi. Jaha. Nyt ryömitään jorpakossa. Täällä oli aikanaan joku tehtävä, mikä mä en muista, että mä niinku oikeesti. Se vaan, täällä taas nyt kumminkin ennen. Joo, ei. Let's hope this works. Noin. Joo, menihän tää hienosti. Ai, joku muukin oli Twitchin kanssa ongelmissa. Mä muistin ne 32 sekuntia ennen lähetystä, että teksti pitää mennä vaihtaa. Muuten olisi ollut ihan väärä teksti. Mennäpä taas. Ui. Sattuu sormiin. Katsotaan tukehdunka. En ihan.
Voi peksi. No. Mä oon kuollut vasta kuin 2 kertaa. No. Tuolla jotain. Ei, eikä tuolla. Sitten jatketaan vaan matkaa. Noin. Stunning. We made it, Dad. Joo. Noni. Hetkinen. Tossa on joku reikki. Tossa, ai niitä, katsotaan nyt vinkkejä, tonne ja tuolla ja mä muistan, pääsikö tosta ylös? No ei päässy. Täälläkään ollut mitään kivaa, ei. Got to find a way to get up higher. Maybe I can raise the water. No kyllä se tuolta menee, mutta ei se siitä auta. Tuolla on ja tuolla on ja... Halutaan nyt sit yksinkertaisemmasta kohtaa. Nyt tulee näitä mun rakastamia hyppykohtauksia. Oliko tää joku paino vielä? Ai, katsotaan. Joo, sanonko? Eikö se meni just niinku pitikin? Ihmeellistä. Joo, oli tosi nopeeta veden nousu ensin alku. Katsotaan, kauheasti tekisi mieli käydä kurkkaamassa tuolla noin, mutta... Kai tää on täynnä jotain piilotettuja aarteita, mutta mennään. Aikoinaan tuli nuohottuttaa jo, että... Ja tämmösen vielä. Olis joo, että pikkuhiljaa olisi... Vois pelin idea pikkasen hukkuu siihen, kun odotetaan tosissaan 2-3 tuntia. Ei mä sinne, älä nytte ku... Mä haluun hypätä tonne noi. Usko nyt mua. Kutti huomasin. Ei sitten. Tuli tuhlattu panoksia siihen. Jaha. Täällä jotakin. Ei oo. Kiertän nyt vähän. Ei ollu. Joo. Älä nyt kyllä tässäkin aarteet. Ne vaihtaa väriä, kun menee tarpeeksi lähelle. Got to raise the water.
dos. Ei, se on nyt tohon. Muistaakseni mä tuskailin tän kanssa pitempäänkin silloin niin, mutta nyt muistus. Aavistuksen verran mitään näin. Noin. Mene, mene. Jotakin löytyy. Kolikoita. Oliko se tässä nyt sitten missä? Joo, nyt täytyy oikein taas vähän miettiä, että miten tää nyt meni. Se vesi nousee vaan hetkelliseksi, että katsotaas vähän. Mun piti päästä nimenomaan tonne suuntaan. Noni. Voiko muistais? Siis to... nopeasti vettä, mutta sitten... Lentiin yli. Vähän aikaa taas kesti. Ja leikkas. No ei ainakaan jano tuli. Kiipee, kiipee, kiipee. Noin. Ensimmäinen välietappi saavutettu. Nyt ihaillaan. No tietenkin. Ikävä reikä tossa kädessä. Open it. Carefully. It could be extremely dangerous. Who the hell are you? You're a smart woman. I suspect you already know. Trinity. Where is the artifact? I don't know what you're talking about. Don't play games with me! You led us to this place. Look, it was empty when I got here. There was no body and definitely no artifact. No?
Kai sä silti räjäytät. Eikä tätäkään muistanut. Joo. Sillä viisi. No nyt, herranjumala! Nyt on oikein sama kuin Ronein käytössä, joo. Oli melkoista ammuskelua. No niin. Kiipe. Sitten juokset niin lujaa kuin ikinä pääset. Noin. Vastipä hengissä. Saatiin pieni vinkkikin. Joo, Alicia jaksaa juosta. Niin, mutta nyt ollaan sitten. Ei ole päästy vielä kylmälle maisemille. There's so much I need to tell you. I don't... Did you find the prophet's tomb? Yes, but I was followed. What? By who? They call themselves Trinity. They tried to kill me. What the hell is going on here? You're starting to scare me. The tomb was empty, but I think they were looking for the divine source. The artifact your father was after? There's more. I found this symbol in the tomb. I knew I'd seen it before. It was driving me insane. That's when it hit me. I saw it here, in one of Dad's books. Listen to this. The lost city of Tash, said to have disappeared in Siberia sometime in the 12th Legend says that on the eve of the invasion by the Mongol horde, it sunk beneath a lake. Tähän näissä uusissa ei ole mukana ollenkaan. The same symbol. Laura. If the divine source is hidden in the ruins of Katesh, waiting to be found, then I have to go. To Siberia? Are you kidding me? Just think. If this thing could really unlock the secret of immortality, it would change everything. Sickness, suffering, death, gone. Are you listening to yourself? Jonah, we've been through so much together. You know there's more out there. This could be real. I don't care if it's real. I've lost too many friends. I don't want to lose you. Dad never made the connection to Katesh. He gave up everything for this. Including you. Stop blaming yourself for what happened. He made his own bed. I can't give up on him. Not now. It's all I have. No, it isn't. If you stayed still for 5 minutes, maybe you'd see that. Onpa se nyt kiukkuna. No niin, paikka remontti. Sillähän nämä kaikki ongelmat ratkeaa. Pistän siihen pehtorin lamppuun valoon vaan, niin saattaa leikatakin jotakin. Jonah? Thank you.
Holy shit! Holy shit, aito reaktio. Stop! Drop the book! You can't stop us! Sinne meni. Shit, Lara. What are we gonna do? I led them to it, Jonah. If the divine source is real, we've got to find it first. Siberia it is, then. Noni. Siberia, Siberia. Tietenkin kylmimpänä vuoden aikana, mikä löytyi. Ja se olisi ollut kiva, jos se olisi ollut Siberia tätä. Noni. Sitten päin. Otettiin kiinni. Try to find me. Thank you, I need to do this alone. Oh, need to. Got to find shelter. Get the horns here. That's on tosissaan semmonen tavallaan kuuppiosio, missä yritetään selviytyä hengissä. Ja kävin testaamassa ja ensimmäisessä pelissä niin vajaa 10 minuuttia niin osuin tietenkin ansaan ja henki lähti. Come on. You can do this. Move. Ja siinä selviytymisosuudessa se ennätys taita on yli 150 päivää. Pikkasen on tekemistä. And I'll camp. Hyvää puuta. Okay. This might work. Not enough to last the night. Need to gather more. Dry enough to burn. I hope. Fresh kill. No meat, but... No siellähän ne meni taas te. Back to camp. Joo. Joo, nyt tää vasta alkoi. No, mihin sä nyt luulet, että tää on menossa? Kyllä mun oli tarkoitus. No, niin nää on. Tää on niinku, tää on täpsyttävää. Joo. Ja sit tietysti tämmöisessä tuulessa, niin se tuli syttyy kumminkin hetkessä. Umpi jääty näistä puusta. Tässä olisi toinen semmoinen kohta, että jos voit 2 tuntia hierottaa niitä puita yhteen, että saatais pikkasen ne lämpeämään. Niin... No nyt yhtäkkiä sitten rakennettiin kunnon suoja. No nyt. They continue to resist us, but we'll have the situation in hand soon enough. Good.
Trinity has faith in you. Trinity. No. Going to need a stronger bow. Varmaan tarttis, mutta I wish this pain wasn't so familiar. Like looking an old enemy in the eye. It wants to take me down. It wants me to just lie down and die. But I won't. I can't. There's something here. There must be, or Trinity wouldn't be in this snowy hell. I just hope that Jonah is okay. That he found a way back. I just couldn't risk having him with me. Not again. The pain of losing him, that would be too much to bear. This is my path, and mine alone. No, yes, so is it. Hey. Tämä olisi ehdoton asuste nimenomaan Siperian kylmyyteen. Toi vielä, no niin. No ei sitä nyt tee kykkiä sen. Olisiko meillä jotakin muuta vielä? Tai niissä kilvisteitä. Brawler ja Hunter ja hetkinen. Kyllä me nyt tarvitaan Tixkinnetti. Noin. Noniin. Siinä. Ja siinä. Ja siinä. Lattaisit selvä. Kiitos. Noni. Tuolla. Nyt ruvetaan vaan rakkaamaan ja muuta. Huonosti näkyy, että olisi tossa jotakin. Tossa on noin. No otetaan lisää puuta. Onhan ne niin kovaa, otetaanko tosta tommonen helppo pala ennen. Tätä sit riittää hetken aikaa tätä kun. Mä edes yritä osua nyt noihin. Tuolla ja tuolla. Ja tonne pitäisi päästä.
These ruins here. Mongolian. Hetkinen. Ei se poiminut sieni. Voi olla poiminut. On paha aavistus, että nyt mennään kuolemaan. Missä vaiheessa se karhu tuli tosissaan? Sitä mä en muista yhtään. I have learned all I can from the carnage inside the prophet's tomb. No niin, Venäjä opeteltiin. Mitä tästä tuli? Aha, se oli näin. Kerätään vielä vähän lisää. Tämä menee nyt selkeästi siihen niin, että nyt pitää kerätä kaiken näköistä kamaa. Niin mä en nyt noista vielä pääse. Ei oo kykyjä. Siellä kiirtelee joku. Sen peuran kyllä nyt halunnut kaataa, mutta tota... Trinity, they're here. Command, do you copy? Oh shit! Oh, shit. No nyt, tulihan se karhu sieltä. Saihan mä sen. Kuinkas mulla nyt on semmonen epämääräinen muistikuva, että tästä ei hyvää seuraa, kun tänne meni. Suoraan sanoen, nyt on jo vetellä pöksyssä. Voi voi, voi voi voi. Oikein pelottaa. Täytyy vähän katsoa ympäristöä, että mitä täällä tapahtuu. Survey team, this is Overwatch. Please respond. Ei tässä on... Survey team, please respond. We got some interference on that last transmission. We lost contact with a survey team on the southern ridge. Last known point of contact was the Mongolian ruins. Gear up and be ready for orders. Se on ärsyttävästi, kun tuolla paistaa, mutta... No, mennään sinne nyt vaan. Tappaa sitten siltä sitten, mitä löytyy. Joo, oikein mä muistin. Joo, se olisi pitänyt hypätä siinä vaiheessa. Ottakaamme uusiksi. Sehän varotti siitä syvään. Noin.
Tää on nyt siitä kuonnut. No että. Ei sit hyvätty. Se oli nyt sitten 3, ei kun 4 kertaa kuollut. No niin, sekin myöhästyttiin sitten. Ei pitäis laskea kuolemiin, vaan keskittyä toimintaan. Mä sanoin, että tää ruutu tulee tutuksi tästä pelin aikana. Ai. En nyt sitä 3. kertaa tarvinnut. Lupaan vähän skarpata. Mutta otetaan pieni katsiini tähän väliin. Lara, refusing to use the door again, I see. But it's faster this way, Dad. Come here. Nalle yllätti jo aika pahasti, vaikka mä muistin, että tossa jotakin tapahtui tossa noin, mutta en muistanut ihan tarkkaan. Well, I've decided that I should be your assistant. Oh, have you? Well, there's no one I'd rather have by my side. Niin. This business, it's too dangerous. Lara, listen to me. Someday, you're going to make such a mark on this world. You're going to make me so proud. Joka haluaisi. Luulisi. Lara, olkoon nyt vielä. Noni. Se oli äsken Nallen päässä toi. Nyt on taas mukana. Akut. Got to bind this wound. Those leashes stem the bleeding. Need some kind of bandage. Skill pointsi. Pitäisi tainnut antaa noita skill pointsia laittaa kun leirissä muistaakseni. Jos oikein muistin. Eli mistä nyt se? Mushrooms. They're death caps. I should be able to make a poison. Oh. Nyt kun ne jo. No niitähän sieniä oli siellä vaikka kuinka paljon, mutta kun et antanut ottaa niitä silloin. Löytyy, katsotaan. Juu, sienet talteen. Tästä ei tainnut päästä mihinkään, lyönnä alas. Mutta tossa on toi. Tossa on kiipeilyseinä. Toi ei johda mihinkään, eli
Pitäis vaan löytää lisää sieniä. Otan bileet pystyyn. Juju. Mä tiedän sä katot sitä niin, mutta mä katon nyt onks täällä jotain muuta. Ei oo. Mitä se luola nyt sitten oli? Nyt on jotensakin niinku taas suuntavaisto sekaisin. Katsotaan vähän. Mitä? Missä se oli se tuo? Tossahan niitä sieniä oli tossa lähistöllä. Haluan nyt vaan poimia niitä. Ei. Might be able to make something with all this. Should head back to camp and try. Kun tuo kiirteli joku, pakkohan siellä on käydä katsoa, mikä täällä kiirteli. Katsotaan nyt tota. Mongolian script. Can't quite piece it together. No. Mongolian script. Juju, uskotaan. Uskotaan. Tuo. Odottelin liian kauan. Olihan se tossa jossa. Ei kun mä niin liian hidas. Pitäisikö tää lonkaalta vaan niin... Noin. Continue. Täällähän se oli ammunitions ja... Sitten oli kraftia. Äkkiä. Onko mulla tuolla jotain? Ei löydy mihinkään. Sitten mennään katsomaan nopeasti se. Tuskin voi täälläkään mitään oo. Ei oo. Ei oo. No. Mennään tolla. Sitten katsotaan tähän. Rapittavasti vähän muista, tarvitsis vaan tuota asiaa, jos on täällä. Mikäs toi oli? Ei kyllä... Oliko täällä jotakin?
Toi oli aika hyödyllinen toi, mutta katsotaan nyt kuitenkin mitä täällä on. Ei. Kyllä me melkein mennään tuota... tolla. Noin. Noniin. Ei nyt mietitä liikaa. Mulla on paha taipumus miettii tähän turhaan kauan näitä. So cold. So tired. You listen to me. This discovery is too important. I don't give a damn about my reputation. Don't you dare threaten me. After everything I've done. Hello? Hello? Dad, what's happening? They're fools! You're scaring me. I'm close, Lara. Close to something important. Someday. Jonain päivänä ymmärrän. I don't want to understand. I just want you to stop. Be my dad again. Joni. Täällä on otetaan tirsoja ja siellä toiset menee. Ei ollut soltollakaan peliä silmää. No niin. Tästä ei hyvä seuraa. Luot jo. Camp up here. Fire was still warm. They... No. Command, we're fanning out to pick up the trail. Roger that, but it looks like they've retreated. Primary objective is to find the missing survey team. Set snares in the clearing. They must have planned for us to pursue. God damn it. They weren't retreating. This was a feint. They're still out there. Mennä tonne.
Mistä tää on meni? Tuolla on sälliä, tuolla on sälliä, tuolla on sälliä, tuolla on sälliä. Tonne pitäis mennä, mutta... Ja kun ei tiedä minne menee, niin otetaan vähän lisää puuta. Hyvä, kun on tommonen glow stick tuolla perseessä. Just a few minutes after the natives hit us outside the ruins. Then they retreated away from the facility. This was a coordinated feint. They're trying to spread us out. The Velcro fucked this up. These aren't peasants. Yeah, these are guerrilla tactics. The unit was straight from the comms and ran as soon as they showed up. Shit. We're gonna need counterinsurgency protocols. It'll blow the timetable. Constantine's not gonna like this, but it's better than getting picked off. Nyt on kolme tossa noin. Kun mun näköinen, että nyt oli kolme. Kahdessa vois vielä selvitä. Ei kun tuolla on kolmas tuon. No joo, eipäs yrittää mitään. Ei se näkyy tossa noin. Ei pääse noitten ohi tätä kautta ainakaan. Mutta tota... Oho! Ups! Aina on aikaa kollata vähän harkkuja. From one of the princes of Kiev. Eli tonne ja tonne. Jos mä tonne nyt pääsen sitten. Tossa on joku, mutta tosta ei varmaan pääse. Kivi, tosta pääsis varmaan tuonne. Joo, mutta noi on kaikki. Toi yksi kiertää tuolla, eli noi on kaksi on tossa. Taisi tulla nyt vähän paha paikka. Liikkuu. Lähes nyt sinne kierrokselle.
suhteeksi säännöltä. Nyt menee tylsäksi. Mä näen, tuleeko se sieltä niin vai eikö se, onko se liikenteessä. Oh, nyt se lähti liikenteeseen. Tulee se vähän tänne päin, mä saisin sut, niin sit mä voin hoidella noin kaksi, niin ei sit toina. Nyt kuuluu askeleita jo. No niin, tulee. Valo näkyy. Mä oikein vitti rynnätäkään tonne noin, koska no tosta se tulee. No, näytäs jo. Vähän aikaa kesti joo. Joo, ei vaan vaikka pistoleja olisi vaikka kuinka paljon antaa maassa, niin ei anna. Nyt sitten tykky, noin. Nyt siellä pitäisi olla kaikki niin eliminoitu, ettei ole noin kaksi enää tossa jäljellä. Kumpis niistä on pahempi? Nyt sit mennään mätkimään, ei tässä oikein enää muuta. Tietenkin voisin mä... Tehän mulla ne... Ah! No niin. Lahjakkaasti. Ihme ja kumma. Jos olisi luettuna, että noin nuolet on noin tehokkaita, niin olisi voinut vähän aikaisemminkin käyttää niitä. Intelliä. I was on the first flight to Siberia. Ei ollu. Noin. Noin, nyt päästiin tänne. No, mitäs se meni? R1 on... Ah, joo. Eli... R1 on nyt myrkkimuolia, joo. Stertti. No niin, missä se nyt sitten on? Meinaa taas pisut pöksyissä. Missä se on? Damn, it's still there. Niin on. Mitähän varten mä luulin, että nyt myrkkynuolia tuttettiin.
Defeat the Barrier. Missä se... Ilman Barrier. Tiedätkö, se nyt jänskättää ja lujaa. Väärän sotkenappula. Kaikkiaan mulla olisi pitänyt varmaan ampua vähän enemmän tuossa toisessa kohtaa. No niin, nyt meni jännitys ohitten, niin... Nyt on niin sanotusti peliplääni selvä. Vaan pitänyt taas vähän miettiä, mutta... Onks joku laskenut montako kertaa mä oon jo kuollut? Mä menin jo vähän sekaasi. Ja... Nyt siinä on vähän niitä sieniäkin. Nyt päästiin tästä ohi. Joo, mä veikkaan, että alle 10, mutta tota, ei varmaan paljon puutu siitä, niin jaa. Katsotaan sitten, tuolla on se suunta, mitä on. Täällä on vieläkin jotain. No niin. The prophet and his followers have been trapped. Kiitos. Noin, sieltä oli syytä löytyä sitten jotakin. Semi-auto pistol parti. Joo, kiitos. Pistolit vois olla kyllä ihan kiva sana. No niin. Taas tehdään reikää seinään. Noin, hyvä. Ei muuta kuin menoksi. Menoksena Anni Lenoks. Huonot vitsit saa kaupan päälle. Nyt mä muistan. Karhun jälkeen tässä tuli muuten kuoltua. Useesti. Mitä mä mahdoin yrittää silloin? Nythän tää ei tuntunut yhtään pahalta. Tuohon suuntaan, mutta silti kiinnostaa, että miksi se tänne. Täällä oli jotakin. The fugitive prophet is crying. Kiitos. Mä sen tässä jotenkin tuli. Huoltua, mutta... Täytyykö edes mennä tähän suuntaan? Täytyy ylöspäin se osoittaa. Tai sitten oli aivan turha reissu. Katsotaan nyt sitten. Hehehe. Sama paikka ja...
se oli. Joo, tiistaina, jos tulee postiin jotain, niin mikään ei liiku. Firmojen postit taitaa jollain tason liikkuu, mutta normihyksen postit, niin sinne ne jää. Onko täällä jotain kivaa? An arrowhead carved from bone. This looks like Mongol craftsmanship. Oh yeah, kiitos. No, eli sitten mennään jäätymään. Kauheasti tekis mieli käydä tuo. No käydään kurkkaamassa. Ihan pakko oli käydä. A paisa. A suut. Siinä on pullo vähän umpiaassa. Noni. Noin, nyt päästään taas ihmettelemään skillejä. Mitä survivalissa olisiko siellä jotain? Master Crafting, Rover Rocks, Ammonin, Run. No sillä ei ole mitään merkitystä tästä. No sitä tämä ei tarvitse. Toi on toisaalta ihan kivaa. Ei vielä tarvita. Toi voisi tietenkin olla. Ei, mutta... Ei vielä tarvita. Toi on jossakin vaiheessa, mutta ei vielä siinä. No ei me nyt ole varsinaisesti metsästämässä. Mitä se nyt oikein on mikään semmonen mikä? Missä se oli se? Ei vielä. Tämä. Tämä on laittuuttisi. Mitäs meillä on täällä upgradeissa? No, se ei nyt vielä ole merkitystä. Täällä on enemmän merkitystä tällä näin. Joo. Se on käytännössä näin, että tällä on enemmän merkitystä kuin tuolla toisella. Mutta, koska me ei päästä sinne, niin voidaan me sitten tostakin tehdä. Noin. Siitäkin on meille selvä apua. Otetaanko vaatteet kerran vaihto? Tää oli puhuu Henni. Ei mä nyt itsetä ihan viiveä. Pioneeri. Tästä tuli nyt taas vaatennäytös. Nyt mä alan taas liikaa hieroa. Joo, tällä mennään pioneerilla. Sitten. Moi.
höpönses, vaan ei valitettavasti vielä päästy mihinkään muualle. Nyt. Tämä on vaan huono, pitäisi olla vähän värikkäämmät vaatteet, niin erottuu suurista paremmin. Vielä mennään hetken aikaa. Katsotaan, jos päästään täältä vaikka pois. Mä tätäkään muistan. Tähän oli mukava yllätys. Tai mukava ja mukava. Tuolla valjastu seinä. Noin. On tää kyllä kieltämättä ihan kauniin näköistä, ja pitää ottaa huomioon, että mulla on vielä asetukset tällä hetkellä sillä lailla, että ei ihan kaikki otettu irti tosta maisemasta. It's Mongolian. Otetaan ennemminkin päästä siihen 60 FPS, mutta katsotaan nyt. So, niin. Siitä. Oi että. Enpäs muista kuinka kauan tämän kanssa tappeli ja kuinka monta kertaa. Mutta kun se kerran tässä nyt on, niin kokeillaan sitten. Tää on just semmonen sopivan kokoinen pätkä, että tää kun saadaan selvin, niin lopetetaan. Et kello. Kello ei varmaan kuin 3-4 yöllä. Ei vaan katsotaan, jos yksi palaa pätkittää, niin muistetaan. Eli toi liikkuu. Noin. Toi noin. Noin. Tässä oli. Got to crack the ice somehow. Tää oli vastapainolla. Tolla kun osuu tonne, niin sit se meni. Mutta. Tää nyt. No, kun mä en nyt kolmoksenko muista, että pitiks mun itte mennä sinne, niin tossakin oli jäätä ja tossa oli jäätä ja tossa, mutta tosta lähdetään. Noin. Joo, käytetään kräkkiä, niin jää hajoaa. Muistaakseni tässä tuli, niin kuin näkyy, niin se. Sori. Peljättää. Joo. Yes. That did it. Ai kiit. Yksi kohta päästiin ohi, mutta. Mutta kun muistais. Se oli vasta ensimmäinen. Ei toi laskee noin tonne. Sitten kun mä päästin irti, niin se nousee ja tässä piti olla jotenkin huippu nopee. Eli tää oli se kohta, mikä meni sit niinku aivan käsittämättä. Mun piti päästä tonne ylös. Eikä ne näin helposti voinut käydä. Got it. Now to find out what's up there.
tosin tää oli eka tämmönen hauta, et ei tää ollut edes... Tää välttämättä ollut niinku kaikkein sitä hankalut päästä, mutta... Silti ei tää vielä ollut mitenkään. Mamma mia, kun se tää on jänskättää. Ai. Tuolla nyt siellä on piikkarit muuten jalassa. Tässä asussa on. Ei mä nyt sinne tarvitse mennä. Nyt ihan semmonen kysymys. Miks se tarjoo tuota? Ei tarjoo, kun se on vaan toi pivot pointti. Joo. Look at all this. Why were they carrying so much wealth with them? Toi oli ihan hyvä toi nuolet. Sitten mitä siinä on? Map update, hyvä. Me ollaan muuten karttaa kurkattu pitkään aikaa. Kai siitäkin olisi jotakin hyötyä jossain vaiheessa. Noin. Tuo poropalleroita, ne on ennen katki, minne ne lystää. This codex details the archery techniques of the foes of the Byzantine Empire. Hetkinen, joo, näistähän toi tota... Jee. Yeah. Sen takia näitä kannatti käyttää. Kykkisyys, tapsis, valtikäynti. Vittu pressing and release. Mutta hetkinen, nyt pitäis varmaan. Katsotaan mihin toi menee, niin nyt haetaan hyvä lopetuspaikka ja sitten se loppuu täältä tiistailta. Brooch. Poroha on melkein kuin jänis, että on. Hetkinen, tohonko suuntaan meidän pitää itse asiassa mennä? Joo, eikö se ole äärimmäisen tärkeä informaatio jaeta? Että vain Live Gamersin chatissa saa tietoa näinkin tärkeistä asioista. Pelataan lisää niitä poron papanoita. No joo. Mä lupasin, että huonot kytkit saa kaupan päälle. Jaha. Sitten se oli tosta ja... Katsotaan, eksytäänkö se kuollaan tänne näin. Ei. No niin, nyt olis leiripaikan paikka. Sen mä muistan, että näissä kannattaa aina kurkata vähän taaksepäin. Noin. Olla kohtalla Venäjä jo ensimmäinen pätkä päästä. Oho, huomasin taas kääntää vähän väärään suuntaan, niin se on hyvä, ettei kuolo korjannut. No niin. Päässäs tänne nyt. Siinä on leiripaikka, joo. No joo, se on... Se onkin Oulussa. Noni. I'm not your enemy. That remains to be seen. Tulee Horizon Zero Dawn tosta naisesta mieleen. Ei auta mikään. I killed them to survive. I suspect you did too. How long have they been here? Days, at most. The invaders took many of my people prisoner. You should leave this place before it's too late. I can't do that.
I came here for something important. So did they. If I see you again, I'll put an arrow in your throat. You and I are on the same side. Joo, siellä on mun taas on tullut vähän hassua. Joo, tähän lopetetaan. What's going on down there? Loppuu tää katsiin ja pääsen tuohon noin. Nyt vaaditaan kyllä asua johonkin vähän näkyvämpää. Se rottuu ruudulta helpommin sitten asua. No. Mutta arvotaan nyt toi skill pointti tässä vaiheessa. Se oli viimeksi, se oli niin vaikea. No kyllä, katsotaan, kun ei mennä muistaa. Small adornments that would not have been out of place in the Byzantine Empire. Could they possibly be descendants of the Prophet's people? How much do they know about the lost city or the divine source? Jossain vaiheessa hyvä, mutta ei vielä. It's clear Trinity will do anything to find out. I'm afraid that whoever they are, they're in grave danger. Let's hope the old proverb about the enemy of my enemy remains true. Jälkeen otetaan toi sitten, ellei tänne jäänyt joku hyvä. Toikin on ihan inkävä sanomassa. Joo, kyllä me otetaan toi... Tämä! Sitten oliko meillä vielä tuolla? Inventorissa ei ole mitään, ei weaponissäkään varmaan ollut. Joo, ei täällä mitään oo. Niin, vaaditaan asuste. Oho, kun sieltä kuuluu. Tää on riittävän punainen, niin otetaan toi. Vanian teksuori, mikäs tää on? No se ei. Tai meillä oli. Ei nyt sillä pidetä muotinäytöstä, mutta siellä, joo. Hiljan siellä aika lässissä, joo. Kiitti vaan nappa, joo. Mutta otetaan tosissaan vähän värikkäämpi toi. Toi. Asuste, niin se on helpompi sitten erottaa ruudulta. Mut tässä jatketaan ensi tiistaina, eli ei muuta kuin pidetään muutama päivä paussia tästä. Katsotaan, mitä pelaillaan välillä tällä kanavalla. Jossakin vaiheessa pitäisi Guardians of Galaxykin pelata. Siinä olisi pari lukua vielä, niin nekin täytyy hoitaa alta pois. Mutta ei mitään. Kiitoksia kaikille. Palaillaan.